No tietysti peliä pitää parantaa koko ajan. Että jos miettii viime peliä, niin meillä oli siinä hyvä ensimmäinen jakso, mutta sitten oma tekeminen vähän lässähti toisella jaksolla. Tehtiin paljon virheitä, millä autettiin vähän liikaa vastustajaa. Sisäpelin tarkennuksia, ulkopeli oli hyvää ja sitä kautta yksittäisten tilanteiden kautta eteenpäin. Flunssa sairaana on ja katsotaan niin päivä kerrallaan. Tänään ei ollut pelikyky. No kokoonpano on muuten. Rantalainen Mikko tekee nyt, tai pelaa ensimmäisen pelin tälle talvea tänään. Ja Virkkala Jussi tuuraa puputtia takakentälle ja samoin Suominen tulee nyt mukaan kokoonpanoon. Siinäpä se.